Hyvät ystävät, lämpimästi tervetuloa tämänpäiväiseen webinaariin. Tänään on 17.5. ja kello on 10 minuutin yli, joten aika aloittaa webinaari. Tänään meillä on aiheena, kuinka automatisoit myyntitapaamista edeltävän vuoropuhelun asiakkaan kanssa ja tuplaat kaupan todennäköisyyden. Minun nimi on Tuomas Haapsaari, mä oon Zeffillä markkinointijohtaja. Ja erittäin hyvä fiilis, mahtavaa olla tässä webinaarissa. Mahtavaa, että meillä on näin hieno ja iso yleisö paikalla. Mukana on Julius Tuomikoski. Morjesta ja lämpimästi tervetuloa minunkin puolesta. Mä oon Zeffin myyntijohtaja, sales director, myyntidirektööri. Ja mahtavaa, että ollaan saatu näin runsaslukuinen joukko paikalle. Hieno homma. Ei muuta kuin lähdetään liikkeelle ja otetaan ihan heti tähän alkuun polli. Ja katsotaan, ketä meillä on paikalla. Kohta lävähtää pollitaulu ja napauttakaa sieltä, mihin koette kuuluvanne. Eli vaihtoehdot toimitusjohtaja, myyntijohtaja, markkinointijohtaja, myyjä tai markkinoija. Tällä kertaa ei mahtunut jokin muu paikalle. Johonkin pitää kuulua. Ja vinkki, jos ei ole mikään näistä, niin kaikki on myyjiä. Nyt alkaa olla pikkuhiljaa. Tai sitten toinen vaihtoehto, että jokainen on myös oma elämänsä toimitusjohtaja. Että sekin Kyllä. on erittäin hyvä vaihtoehto. Mutta meillä alkaa vastaukset ole kerättynä hyvinkin pitkälti, niin laitetaan polli kiinni ja katsotaan, mitä saatiin. No niin, eli meillä on täällä 14 pinnaa toimareita, myyntijohtajia 12%, markkinointijohtajia 5%, myyjiä 35% ja markkinoijia 35 pinnaa. Mahtava jengi paikalla. Aivan loistava. Erittäin hienosti jakautuu. Sanotaanko näin, että ollaan osuttu nyt kohderyhmään? Kyllä. Joten ei muuta kuin pannaan täältä polli kiinni ja lähdetään hommassa eteenpäin. Noin. Okei, aloitellaan webinaaria. Tämmönen kiva mielipide tähän alkuun. Tiesitkö, että suurin osa yrityksistä ei myy niin kuin asiakas haluaisi ostaa? Ja kääntäen, jos me myytäisiin niin kuin asiakas haluaisi ostaa, niin me tuplattaisiin myynti. Tutkimukset sanoo, että myynti on usein hyvin myyjäkeskeistä, kun sen tulisikin olla tänä päivänä asiakaslähtöistä. Ja se on varmasti niinkin, että se on aina tullut olla asiakaslähtöistä, mutta koko ajan siihen on entistä enemmän konkreettisia välineitä, millä me oikeasti lunastetaan se, että se on asiakaslähtöistä. Ja voitte muuten osallistua keskusteluun myös Twitterissä. Laittakaa hashtag #tuplaamyyntisi, niin jatketaan perjantaisen seminaarin tunnelmissa vielä sielläkin puolella. Se hashtag käy tähän erittäin hyvin. Ja laittakaa myös oikeassa alakulmassa on tuo chatti, niin pistäkää kommentteja, kysymyksiä, haastakaa. Me poimitaan niitä kysymyksiä tässä webinaarin aikana ja esitetään niitä kaikille kuulijoille. Ja katsotaan, miten me osataan niihin vastata. Lähdetään liikkeelle vähän tutkimustuloksista. HubSpot teki nyt juuri ihan vastikään tutkimuksen, jossa selvitettiin ostajilta, että miten ostajat näkee myynnin tänä päivänä. Ja yksi kysymys oli, että kuinka ostokokemusta voi parantaa. 69 pinnaa ostajista sanoi, että myyjän tulisi kuunnella tarpeita enemmän. Eli ei tulla vaan kertomaan omaa tuotetta, vaan oikeasti tulla kysymään ja kuunnella ja ymmärtää se asiakkaan tilanne ja pyrkiä ratkaisemaan se asiakkaan ongelma. Ei vaan myydä sitä, mitä on myytävänä. Juuri näin, ja se on, monesti sitä on niin innoissaan asiakastapaamisella, kun itsellä olisi hirvittävästi asiaa, mitä haluaisi kertoa, niin ei edes huomaa sitä, että puhuukin liikaa. Ja tässä on nämä ostajien vinkkelistä tämä efekti kyllä hyvin, että pitäisi 70% mielestä lähes niin kuunnella enemmän. Jep, ja 61 pinnaa sanoi, että myyjän tulisi välittää hyödyllistä tietoa. Tämäkin on aika mielenkiintoinen kuvio, ja tänä päivänä myynti ja markkinointi menee yhä lähemmäs toisiaan, ja mun mielestä pitäisi olla ihan sama tiimi
Ja myyjillä pitäisi olla semmoista materiaalia, mitä myyjät näkee, että on hyödyllistä, mikä on asiakkaalle hyödyllistä, mikä auttaa asiakasta omassa ostoprosessissaan. Ja ostajat näkee tämän tosi tärkeänä. Ja 45% kokee, että myyjän tulisi olla kiinnostuneempi menestyksestäni. Ja tässä tullaan avainasemaan. Eli jos myyjä on aidosti kiinnostunut asiakkaasta, niin siinä käy niin, että mitä enemmän myyjä antaa asiakkaan puhua itse, sitä enemmän asiakas innostuu. Ja kun myyjä herkällä korvalla kuuntelee ja on kiinnostunut ja innostunut siitä asiakkaan menestyksestä, niin ihan varmasti kauppaa tulee. Siirrytään seuraavaan tutkimukseen. Tämä on TAG Internationalin tekemä todella kattava maailmanlaajuinen tutkimus. Olikohan 31 maata tässä tutkimuksessa mukana. Ja täällä ihan samalla tavalla kysyttiin ostajilta, että miten he kokee tämän päivän myynnin. Ja 69% samalla tavalla koki, että myyjien kyky kartoittaa todellinen asiakastarve onnistuu joko välttävästi tai huonosti. Tämä on aika kova. Tämä on aika kova. Mistä se sitten johtuu? Yksi on varmasti se, että me mennään niin kuin totuttujen kaavojen mukaan, käytetään ehkä 32 kohan laminoituja kortteja siellä, mistä luetaan ne tarvekartoituskysymykset, mutta ei aidosti olla välttämättä läsnä siinä tilanteessa niin, että haistettaisiin rivien välistä niitä asioita ja personoitaisiin myös niitä meidän tarvekartoituskysymyksiä siihen tilanteeseen. Jep, siellä on monenlaisia varmasti. 51% eli yli puolet kokee, että myyjän kyky sovittaa myytävä tuote asiakkaan tarpeisiin onnistuu välttävästi tai huonosti. Ja tässä me nähdään, että on ihan selkeä käppi ja näille asioille jotain pitää tehdä. Ja nämä on ihan tuoreita tutkimuksia. Mennään seuraavaan polliin, Julius. Ja kysymys on, personoitko myyntitapaamisen asiakkaan tilanteeseen? Ja tässä on kaksi vastausvaihtoehtoa. Eli kyllä tai en. Laitetaan polli käyntiin. Ja tässä vielä tarkemmin tarkoittaa sitä, että onko yksi presentaatio esimerkiksi, mikä näytetään kaikille, vai onko teillä erilliset personoidusti erilaisille asiakkaille ja eri asiakkaiden tilanteisiin? Alkaa olla vastaukset aika lailla pikkuhiljaa kasassa. Otellaan vielä viimeiset mukaan ja nyt laitetaan polli kiinni. 81% sanoo, että kyllä, 19% sanoo en. Lämpimät onnittelut. Meillä on täällä uuden ajan porukkaa linjoilla, jotka tekee sitä. Ja toki se on niinkin, että jos sitä ei personoi, niin meillä on myös siihen hyviä uutisia, että se ei ole liian myöhäistä alkaa personoimaan. Jep. Hyökätään asiassa eteenpäin. Lähdetään vähän käymään läpi perinteistä myyntiprosessia ja mietitään sitä kautta, mitä tutkimukset sanoo ja miksi se näin on perinteisen myyntiprosessin mukaan. Mieti sitä, että perinteinen myyntiprosessi menee käytännössä niin, että on se ihan sama, tuleeko inboundin kautta lämpimiä liidejä vai soittaako myyjä kylmäpuheluita, niin lähtökohta on se, että myyjä sopii asiakkaan kanssa tapaamisen, jos on face-to-face myynnistä kyse. Ja yleensä tapaamista ennen ei käydä minkäänlaista kommunikaatiota asiakkaan kanssa. Eli sovitaan tapaaminen nyt vaikka 2 viikon päähän ja 2 viikon päästä ollaan seuraavan kerran yhteydessä asiakkaaseen, kun mennään sinne tapaamisen paikalle. Ja mistä johtuu myös se, että hyvin usein käy niin, että asiakas ilmoittaakin siinä viikon kohdalla, että hei, siirretäänpä sitä tapaamista tai perutaanpa se tapaaminen. Ja oikeasti todellisuudessa kysymys on sitä, asiakas ei ensinnäkään muista yhtään siitä buukkipuhelusta, se ei ole sitoutunut siihen tapaamiseen. Yleensä sen takia, että se ei tiedä tarpeeksi, miksi hänen just kannattaisi siellä tapaamisessa istua ja kannattaisi siihen tulla. Kyllä, varmasti kaikki myyjät, jotka on paikalla myyntiä tehnyt ja kokenut sitä, että mennään asiakkaalle ja asiakas kysyy, että niin mikäs tämä olikaan, että kerrohan mitä olit myymässä. Ja se on lähtökohtaisesti, ei mene kovin vahvasti, mutta hyvä myyjä tietenkin senkin vielä kääntää. Mutta yleensä eka tapaamisessa käytetään tosi paljon aikaa tutusteluun, luodaan sitä suhetta ja sitten tarvekartoitukseen. Ja tietenkin osa myyjistä skippaa tarvekartoituksen, kun kokee, että meillä on tunti aikaa ja nyt pitäisi saada myytyä tälle asiakkaalle tämä juttu, niin mä uskon, että siinä on iso käppi, minkä takia
tarpeita ei kartoiteta, asiakkaat kokee, että myyjät ei riittävästi kuuntele, kun skipataan, koska ei ole aikaa. Tai sitten, jos on hyvä myyjä, joka oikeasti haluaa ymmärtää asiakkaan, niin käytännössä eka tapaaminen menee siihen, että tutustellaan, jutellaan niitä näitä, päästään aaltopituudelle ja sitten kartoitetaan tarvetta. Ja kysymys kuuluu, että mitä hyötyä tämmöistä tapaamisesta on asiakkaalle? Mun mielestä ei yhtään mitään. Miettikää se, että jos mä oon nyt ostamassa meille nyt vaikka, ajatellaan, että vaikka myynnin CRM, ja mä itse vertailen ja löydän 3 CRM, mistä mä oon kiinnostunut. Ja mä järjestän tapaamiset kaikkien näiden 3 CRM-tarjoajan kanssa. Ja kaikki tulee ja käyttää tunnin siihen, että ne kysyy. Mä joudun jokaiselle kertomaan ne samat läpät sen tunnin ajan. Ja se asiakkaalle, mun mielestä siitä ei ole, me ei olla saatu siinä kohtaa vielä mitään hyötyä. Me ollaan vaan jouduttu kertomaan, jotta myyjä pystyy tarjoamaan meille. Juuri näin, ja tästä syystä usein me jopa niin kuin karsitaan tarkemmin, että me karsitaan pois niin kuin, että tavataan ehkä vain 1 tai maksimissaan 2 niitä tarjoajia, koska me tiedetään, että se on raskas prosessi niin kuin ostajan näkökulmasta kertoa kaikille kaikki meidän myyntiprosessien speksit ja kaikki muut. Mutta se on myyjälle hyvä. Myyjä saa valtavasti insightia siitä tapaamisesta ja oppii tuntemaan varmasti meidän prosessin. Mutta meidän täytyy saada siitä jotakin heti. Tärkeää on se, että ykköstapaamisessa jopa hyvin alkuvaiheessa, jopa ennen tapaamista me saataisiin jotain. Ehdottomasti. Ja okei, mennään takaisin perinteiseen prosessiin. Ensimmäisen tapaamisen pääagenda on se, että kartoitetaan, tutustellaan ja myyjä sopii toisen tapaamisen. Ja niinku, se on joissakin tapauksissa ja aina pitää lähteä siitä, että se kauppa closeataan ykköstapaamisella, mutta hirmu usein se varsinkin B2B-myynnissä on niin, että toisen kerran pitää istua. Mutta hattu nousee niille, jotka päättää ykköstapaamisessa. Kyllä. Ja yleensä toisella tapaamisella sinne tulee lisää päättäjiä. Me tiedetään kaikki, että tänä päivänä B2B-myynnissä varsinkin on useita päätöksentekijöitä, joten seuraavaan tapaamiseen otetaan lisää porukkaa paikalle ja aletaan miettiä, että lähdetään tapaamisella käytännössä alusta liikkeelle. Ja toisella tapaamisella on mahdollisuus päättää tämä kauppa, mutta usein se vaatii vielä ainakin 1 tai jopa useita tapaamisia, että tämä homma saadaan maaliin. Ja se on aika raskas prosessi myyjälle ja raskas prosessi ostajalle. Ja Harvard University toteaa, että joka 4. B2B-myyntiprosessi kestää vähintään 7 kuukautta, joka on ihan käsittämättömän pitkä aika. Tähän pitäisi niin kestävyysharjoittelun Reeniä Haakvisti Antilta melkein tilata, että myyjänä jaksaa 7 kuukautta puristaa. Että onhan tuo niin aika raaka luku. No, osa on paljon lyhempiäkin, mutta osa vaan venyy tosi pitkäksi. Ja jos lähdetään miettimään tätä asiaa asiakkaan ostoprosessin tai ostoprosessien kautta, niin HubSpot on kuvastanut asiakkaan ostoprosessin 3 tällaisen yksinkertaisen vaiheeseen. Ja ensimmäinen vaihe on tietoisuusvaihe. Eli tässä kohtaa asiakas tulee tietoiseksi jostakin omasta ongelmasta tai tulee tietoiseksi jostakin mahdollisuudesta, tuotteesta, palvelusta, mikä ratkaisee asiakkaan ongelmia tai tukee asiakkaan tavoitteissa. Ja tässä kohtaa herää se kiinnostus ja asiakas alkaa vertailemaan ja tutkimaan vaihtoehtoja. Ja siinä kohtaa asiakas siirtyy harkintavaiheeseen. Ja se alkaa miettimään, että voisiko tämä olla meille hyödyllinen juttu. Miten tämä pitäisi tämä asia ratkaista, mitä vaihtoehtoja on tarjolla, vaatiiko tämä meidän organisaatiossa muutoksia, kuka ottaa vastuun, niin edespäin. Se alkaa harkitsemaan, että miten tämä sopii meille ja minkälaisia ongelmia tämä meillä ratkaisee. Ja huomatkaa, että jos me soitetaan kylmäpuheluita, kylmäsoitossa se on aivan sattumasta jopa kiinni, että mihin asiakkaan ostoprosessin vaiheeseen me soitetaan. Jos me soitetaan tietoisuusvaiheeseen, niin ei tarvitse ihmetellä, jos ykköstapaamisella ei mene kauppa maaliin. Mutta sitten sattuukin, että me soitetaankin päätösvaiheeseen. Asiakas sanoo, että miten osasit tähän aikaan soittaa. Ja silloin me saadaan se kauppa ykkösellä maaliin. Eli se on tuurissaan. Tästä syystä on tärkeää saada selville se, että missä vaiheessa asiakas on siinä omassa ostoprosessissa. Ja se on itse asiassa myyjälle tärkein selvitettävä viimeistään siellä tapaamisessa. Kyllä. Ja sitten tämä viimeinen päätösvaihe, mistä Julius mainitsikin, niin päätösvaihe on käytännössä se, että asiakas on tehnyt esikarsinnan harkintavaiheessa ja päätynyt esimerkiksi 2-3 ratkaisuun, jonka suhteen tehdään päätös, että minkä kanssa näistä lähdetään liikkeelle. Ja asiakas saattaa pomppia näistä ees taas, saattaa päätösvaiheesta siirtyä takaisin harkintavaiheeseen. Tulee esimerkiksi uutta informaatiota, uutta tietoa, mikä
viekin asiakasta takaspäin. Mutta joka tapauksessa myyntiorganisaation pitäisi pystyä tunnistamaan, että missä vaiheessa asiakas on. Mitä ne tällä hetkellä miettii, mikä se tilanne on. Ja myyjien aikaa pitäisi käyttää ainoastaan siinä kohtaa, kun se on hyödyllistä ja se on järkevää. Niin, ajatelkaapa sitä, että asiakkaat tekee itsenäisesti sen 14 tuntia keskimäärin ostamista itsenäisesti verkossa ennen kuin he tapaa myyjää, jolloin jos myyjä ei selvitä sitä, että missä vaiheessa asiakas on menossa, niin se on asiakkaan vinkkelistä aika happopitoista, voisi sanoa. Kyllä. Ja ostovallankumouskirja hienosti toteaa sen, miten on tutkittu lukuja, että kuinka tehokasta on kylmä soittaminen tänä päivänä. Että noin 3 pinnaa sattuu onnistumaan niin, että asiakas onkin siellä harkinta- tai päätösvaiheessa. Puhutaankin kylmäsoittamisen tehottomuusluvuista. Kyllä. Ja siitä Advance P2P Mikko kirjoitti ihan hauskan blogi, että kaikki kylmäsoittaminen on poissa tehokkaasta myyntityöstä. Se on aika raffi otsikko, mutta näin se menee. Ja kysymys kuuluu, että kuinka me voitaisiin kuljettaa asiakasta tietoisesti eteenpäin hänen ostoprosessissa. Eli kuinka me voidaan oikeastaan tukea asiakasta ostoprosessissa. Ja siinä on paljon erilaisia keinoja, miten me voidaan sitä tehdä. Ja niin kuin ihan ykkösjuttu tähän liittyen on se, että myynnin ja markkinoinnin pitää pelata yhteen. Ja silloin kun pelataan yhteen, niin markkinointi pystyy tukemaan sisällöllä, materiaalilla ja muulla tavalla, sillä tavalla, että asiakas saa oikeasti sellaista sisältöä, joka herättää asiakkaan miettimään, tulee tietoiseksi, alkaa harkitsemaan, voisiko tämä olla. Joka ostoprosessin vaiheeseen pitäisi pystyä tuottaa hyvää sisältöä. Ja semmoisiakin lukuja suositellaan, että 60% niin inbound-markkinointi tai sisältömarkkinoinnin sisällöstä pitäisi osua tuonne tietoisuusvaiheeseen. 30% harkintavaiheeseen ja vain 10% tuonne päätösvaiheeseen, mikä esimerkiksi vertaa omaa tuotetta kilpailijoiden tuotteisiin. Kyllä vai. Ja tässä ei siis välttämättä puhuta siitä, että kuinka paljon asiakas tai ostaja käyttää aikaa niissä eri ostoprosessin vaiheissa, mutta se materiaalin määrä, mitä meidän täytyy tuottaa, on tämä 60, 30 ja 10. Eli meillä pitää olla hirvittävästi sitä niin kuin relevanttia materiaalia sinne ostoprosessin alkupäähän, jotta me edes päädytään siihen esikarsintavaiheeseen mukaan. Juuri näin. Ja myynnin ja markkinoinnin yhteenliittämisestä, niin se ei pelkästään riitä, että tiimipäivillä ne menee samaan hotellihuoneeseen, vaan että pitää luoda aidosti yhteiset tavoitteet ja pitää olla samaa mieltä siitä, että esimerkiksi mikä on hyvä liidi myynnille. Juuri näin. Ja meidän ehdotus olisi se, että mitä jos käytettäisiin hyväksi aika tapaamisen, sopimisen ja itse tapaamisen välissä. Eli siitä kun soitetaan tapaaminen ja esimerkiksi 2 viikkoa, jopa 3 viikkoa voi olla aikaa välissä, että järjestetään itse tapaaminen, niin Mr. Mika D. Rupanovic kertoo meille aikanaan, että tämä on parasta mahdollista myyntiaikaa. Ja kaupat tehdään ennen tapaamista. Kyllä, ja tähän liittyen me ollaan nyt saatu Mikan kautta kehiteltyä yhdessä hieno prosessi, miten tämä aika käytetään hyödyksi ja miten sitoutetaan asiakas tuohon tapaamiseen ja selvitetään tärkeät tiedot, mitä myynti tarvitsee ennen tapaamista. Kyllä vaan, ja otetaan tähän väliin polli. Käytkö vuoropuhelua asiakkaan kanssa ennen tapaamista? Täräytetään polli käyntiin ja vastatkaa rehellisesti. 60% vastauksia kasassa, 70%, 75, 80%. Vielä muutamia vastauksia, kun saadaan, niin voi laittaa polli kiinni. No niin, nyt lähennellään jo 90%, niin. Ja yli mentiin, että räpsähti. Pistetään polli kiinni, katsotaan tulokset. Näin. 61% sanoi, että käyn vuoropuhelua asiakkaan kanssa ennen tapaamista. 39% sanoi, että en. Tämä on mielenkiintoinen luku. Yllättävän moni käy, mutta toisaalta taas lähes puolet ei käy. Ja siinä ei ole sinänsä mitään ihmeellistä. Se on nimittäin harvassa on ne myyntiorganisaatiot, jotka oikeasti säännönmukaisesti käy sitä, jolla se on kirjoitettu siihen prosessin sisälle. Ja nytten sitä on monenlaista. Voi olla, että soitetaan jonkunlainen niin kuin esipuhelu,
siinä ennen sitä tapaamista, jossa kartoitetaan jotain. Osa lähettää agendaa, tämän kaltaisia actioneita tehdään, mutta mikä on se keino? Miten me saadaan ensinnäkin selville se, että miten asiakas haluaa ostaa, ja miten me saadaan siihen prosessiin niin sanottu Ruban sanoin korkea tasalaatuisuus, että kaikki myyjät tekee sen samalla tavalla siinä prosessissa. Ja mitä sen vuoropuhelun tavoitteena on? Mitä siellä pitäisi sen aikana saada selville? Minkälaista materiaalia asiakkaan pitäisi sen vuoropuhelun aikana saada? Ja niin edespäin. Niin se onkin sitten mielenkiintoinen prosessi. Mennään eteenpäin ja käydään läpi, mitä me ollaan tämä ajateltu. Ja lähtökohta on se, että me kysytään asiakkaalta ennen tapaamista, kuinka asiakas haluaa ostaa. Yksinkertaisesti näin. Ja vastausten perusteella me opastetaan ja koulutetaan asiakasta jo ennen ensimmäistäkään tapaamista. Ja tämä liittyy siihen, kun käy läpi ostoprosessia, eli asiakkaan tietoisuusvaihe, harkintavaihe, päätösvaihe. Jos mietitte, että soitetaan kylmä puhelu ja mennään tapaamiselle ilman vuoropuhelua, asiakas päätyy tietoisuusvaiheeseen vasta ensimmäisessä myyntitapaamisessa ja alkaa harkitsemaan sitä asiaa. Mutta kauppa on tosi vaikea ensimmäisessä tapaamisessa ottaa, koska asiakas miettii, että ei vitsi, tämä on mielenkiintoinen juttu, mutta tekeeköhän joku muu tätä? Onkohan tämä hinta niin kuin järkevä suhteessa muihin ja niin edespäin? Niin asiakas haluaa alkaa vertailemaan. Niin se, että jos me pystytään ennen ensimmäistäkään tapaamista joko inbound-markkinoinnin keinoin tai sitten älykkään vuoropuhelun keinoin saada se asiakas tietoisuusvaiheeseen ja harkintavaiheeseen, niin se on asiakas jo paljon pidemmällä ostoprosessissa, kun me vihdoin mennään sinne paikan päälle tapaamiselle. Juuri näin, ja sitten voidaan myös olettaa, että digiaikana asiakkaat lähes poikkeuksetta tekee sitä osto- ja vertailuprosessia ennen tapaamista. Siinä on vaan semmoinen homma, että se olisi hienoa, jos ne ostaisi meiltä siinä sen 2-3 viikon aikana ennen tapaamista, eikä esimerkiksi kilpailijoiden materiaaleista, niin kuin saamalla kilpailijoilta parempaa materiaalia kuin meiltä, relevantimpaa materiaalia kuin meiltä. Ja nyt on tärkeää, että meidän täytyy palvella sitä asiakasta, meidän täytyy käsikirjoittaa se asiakkaan ostopolku aina sieltä ihan niin kuin markkinoinnin alkupäästä, mutta myös sen tapaamisen, sopimispuhelun ja tapaamisen välillä. Ja nyt kun me ollaan kysytty asiakkaalta ja sen perusteella asiakasta opastettu jo koulutusta, niin me tunnetaan se asiakas paremmin jo ennen tapaamista, ja näin ollen valmistautuminen tapaamiselle helpottuu. Ja tarkoittaa sitä, että me voidaan valmistella jo niin kuin tällainen ratkaisuehdotus ennen ensimmäistäkään tapaamista. Eli kun me mennään tapaamaan asiakasta, niin me voimme käydä läpi kaikki se digitaalinen jalanjälki, mitä asiakas on meille jättänyt ja mitä asiakas on kertonut. Ja poimia sieltä ne tärkeimmät asiat, mikä on asiakkaan tarve, nykytila ja niin edespäin. Niin voidaan käydä se nopeasti läpi aluksi ja kysyä asiakkaalta, onko jotain täydennettävää siihen. Ja sen jälkeen mennä jo meidän ratkaisuehdotukseen. Ja se on asiakkaalle ihan huikea juttu. Ja tämä ei poista sitä, etteikö meidän pitäisi olla niin kuin yhteys avattuna niin kuin siellä tapaamisessa. Totta kai se vuoropuhelu ennen tapaamista helpottaa sitä. Ja parhaissa tapauksissa kokemus on jopa niin kuin osoittanut, että asiakas sanoo, että sieltähän tulee tuttu kaveri, vaikka koskaan ei ole nähtykään. Juuri näin. Ja kun tämä asiakas on potentiaalinen asiakas saanut meiltä hyödyllistä sisältöä ennen tapaamista, niin asiakaskin on jo paremmin valmistautunut siihen ensimmäiseen tapaamiseen. Ja näin ollen tämä eka tapaaminen ei olekaan vaan tutustelua ja kartoitusta, vaan se on oikeastaan personoidusti asiakkaan kanssa yhdessä ratkaisuehdotuksen eteenpäin viemistä ja sen twiikkaamista. Kyllä vaan, ja on jopa mahdollista niin, että kun normaalisti tähän alkututusteluun ja kartoitukseen käytetään lähes se koko ensimmäinen palaveri ja sitten aina alkaa ihmettelee viittavaille ennen kuin palaverin loppu, että milloinkaan hän kerkisi niin esittää ratkaisuehdotuksen ja sitten closata kaupan pois. Niin nyt se, että jos me päästään jo ratkaisuehdotukseen esimerkiksi 15 minuutin kohdalla tai jopa 7 minuutin kohdalla siellä tapaamisessa, niin sittenhän meillä tulee käytettyä se tapaaminen siihen, mihin itse asiassa asiakaskin haluaa sen käyttää. Eli niiden kaikkien kysymysten ratkaisemiseen, mitä sillä syntyy sen ratkaisuehdotuksen jälkeen. Juuri näin. Ja mitä haasteita tämä myyntitapaamista edeltävä profilointi ja automatisoitu vuoropuhelu ratkaisee, niin ihan tärkeimpänä tietenkin kasvattaa closeausprosenttia.
me pystytään viemään asiakasta eteenpäin ostoprosessissa, tukea sitä, selvittää kaikki tarvittava tieto jo ennen tapaamista, jotta me voidaan valmistella ratkaisuehdotus ja käytetään aika asiakkaan kanssa hyödyksi ja saadaan ne hommat maaliin. Ja se automatisoi asiakkaan tarpeiden kuuntelu. Niin kuin Julius aiemmin sanoi tästä korkeasta tasalaatuisuudesta, niin ei ole väliä, onko se täysin uusi myyjä vai onko se pitkään jo mukana ollut myyjä, niin se kartoittaa samalla tavalla tarpeet jo ennen ensimmäistä tapaamista. Ja tästä on itse asiassa kokemuksena se, että kun keskimäärin tämä on nostanut 50-100% closehouse-prosenttia, tämmöinen automatisoitu vuoropuheluputki, niin uusilla myyjillä se on ollut jopa 100%, koska he on saanut sen niin kuin saman tietotaidon tietyllä tavalla kuin se kaikkein kokenein myyjä ja käynyt samanlaisen vuoropuhelun. Ja luonut samanlaisen ensivaikutelman jo ennen ensimmäistäkään tapaamista. Juuri näin. Odotukset nousee. Ja tämän lisäksi se välittää asiakkaalle hyödyllistä ja personoitua sisältöä. Nämä ollaan tietenkin tarkkaan määritelty jo ennen tätä koko putken luomista. Tämän lisäksi se auttaa myyjää valmistautumaan asiakkaan persoonasta ja tilanteesta käsin. Ja tämä, että se valmistaudutaan myös asiakkaan persoonasta käsin, on ihan tosi tärkeä asia. Koska jos mietitään, että ihmiset on niin erilaisia, osa tykkää saada tosi paljon lukuja, osa haluaa, että siellä tyyliin maalataan taulu siellä tapaamisella ja niin edespäin, niin myyjä tietää jo ennen tapaamista tämän putken avulla, että minkälainen persoona tämä ihminen on, minkälaisia päätöksentekodrivereita tällä kyseisellä ostajalla. Tai sitten, jos siellä on 5 hengen porukka, niin miten tämä on koko porukan suhteen. Ja sitten se lyhentää myyntiaikaa, joka on tosi tärkeä juttu myös. Kyllä, ja tämä 7 kuukauden myyntiaika, mikä oli joka 4. B2B-myyntiprosessissa tuossa aiemmin, niin kyllä meidän pitää myyntiorganisaationa ottaa siitä vastuu. Mä en usko, että kukaan ostaja haluaisi niin kuin tietoisesti niin pitkää ostoprosessia, vaan meidän täytyy myyjinä saada se homma kuntoon niin, että me pystytään lyhentämään se asiakkaan ostoprosessi. Vaikka nyt otetaan alku, että puoleen. Kyllä, nöyrästi puoleen näin alku. Okei, myyntitapaamista edeltävä profilointi. Tässä on tämä koko kaavio avattuna, millä tavalla me ollaan tätä rakennettu. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että myyjä saa esillä mitetyn liidin tai myyjä soittaa kylmäpuhelun. Tämä toimii molemmissa putkissa erittäin hyvin. Toki me suositellaan, että tänä päivänä pitää toimia se markkinointipuolen niin hyvin, että myyjät saa esillä mitettyjä liidejä. Mutta tämä toimii myös kylmäpuhelu, jos halutaan niin hätähoitoa saa aikaiseksi. Ja myyjä kvalifoi liidin puhelimessa ja sopii tapaamiseen esimerkiksi 2 viikon päähän. Perinteisestikin myyjä yleensä aina lähettää asiakkaalle tapaamisvahvistuksen, joko sähköpostilla tai suoraan kalenterikutsulla. Ja kun myyjä tämän tekee, niin siinä on pieni muutos, mikä on siinä, että siinä on linkki profilointikysely. Ja myyjä puhelimessa sanoo jo asiakkaalle, että mahtava tavata tällöin ja tällöin, esimerkiksi 2 viikon päästä. Nyt mä lähetän sulle lyhyen kyselyn. Voitko vastata siihen kyselyyn heti? Koska vastausten perusteella sä tulet saamaan meidän vinkit ja hyödyt ennen jo tapaamista, ostat meiltä tai et. Juuri näin, ja korostetaan sitä, että se auttaa sinua, ja se auttaa myös meitä myyjäorganisaationa saamaan siitä tapaamisesta kaikki hyöty irti. Kukaan ei halua istua semmoisessa palaverissa, jossa ei päästä asiaan. Juuri näin. Ja asiakas menee vastaamaan. Vastausten perusteella asiakas profiloidaan. Meidän tapauksessa nyt 3 profiiliin. Me suositellaan, että 3 profiilia on se, mikä kannattaa tässä uusasiakashankinnassa, niin miten se kannattaa tehdä. 3 eri profiilia, jotka perustuu päätöksentekodrivereihin. Ja asiakas profiloituu johonkin näistä 3 profiilista, ja sen perusteella, miten asiakas on profiloitunut, mitä hän on vastannut, hän saa automaattisesti meiltä materiaalia, joka tukee tätä kyseistä profiilia, kyseistä asiakasta siinä hänen omassa ostoputkessaan. Ja tässä on erilaisia vaihtoehtoja, miten tämän voi tehdä. Mutta me tehdään niin, että me ohjataan asiakas suoraan kiitossivulle tuosta vastausten jälkeen. Ja sen takia kiitossivulle, että siellä pystyy tosi helposti träkkäämään ensinnäkin, mitä kaikkia asiakas on jo lukenut, mihin hän on tutustunut. Ja sitten me voidaan ohjata siitä kiitossivulta tarvittaessa asiakasta vielä eteenpäin muuallekin. Ja sen lisäksi, kun me ohjataan asiakas kiitossivulle näiden sisältöjen pariin, niin me lähetetään asiakkaalle sähköposti, jossa kiitetään vastauksista
ja siinä sähköpostissa on myös linkki tähän kiitossivuun. Ja tämä tapahtuu kaikki automaattisesti. Eli myyjä ainoastaan lähettää asiakkaalle linkin, ja asiakas vastaa, ja vastausten perusteella asiakas saa personoitua hänelle sopivaa, häntä tukevaa materiaalia. Juuri näin. Ja nyt sitten vielä mennään sinne pikkusen päätöksentekoon drivereihin. Nimittäin just eräs iso konserni teki tutkimuksen yritysostajille, jossa nämä yrityspäättäjät sanoivat, että tärkein asia heidän mielestä, tärkein ostopäätökseen vaikuttava tekijä oli se, että myyjäosapuoli jakaa asiakkaan kanssa saman arvopohjan. Ja tämä on tärkeää, että me ei kysytä tässä profilointikyselyssä perinteistä tarvekartoituspatteristoa, vaan me keskitytään siihen käyttäytymiseen, persoonaan, siihen, että miten käyttää jopa vapaa-ajan, mitkä asiat tätä ihmistä kiinnostaa. Ja me pystytään näin tarttumaan niihin asioihin ja palvelemaan sitä asiakasta etukäteen semmoisista asioista käsin, jotka oikeasti eniten vaikuttaa siihen päätökseen. Koska tapaamisella me voidaan sitten keskustella kaikista niistä pikkunippeleistä ja detaljeista ja kartoittaa sitten tarkemmin, tarkentaa sitä asiakkaan tarvetta. Juuri näin. Ja nyt näiden vastausten perusteella myyjä saa kaikki asiakkaan vastaukset ja asiakkaan profiilin. Ja tämän perusteella myyjä lähettää asiakkaalle agendan. Eli mahtava, ja yleensä agenda lähetetään meillä edellisenä päivänä, kun on tapaaminen. Eli mahtava tavata huomenna, tässä on agenda huomisen tapaamiseen. Ja se agenda osuu aina nappiin, koska me kysytään asiakkaalta, että mihin se kyseinen asiakas haluaa fokustaa tulevassa tapaamisessa. Eli asiakas tässä päättää käytännössä sen tulevan tapaamisen agendan. Juuri näin. Ja näiden vastausten perusteella sitten tämä tapaaminen on aina personoitu. Eli se pitää näkyä sisällössä, missä puhutaan. Ja sitten jos näytetään esimerkiksi materiaaleja, niin se pitää näkyä myös niissä materiaaleissa, se personointi. Ja silloin asiakas kokee, että vitsit, nämä on ammattilaisia, näitä oikeasti kiinnostaa minä. Me ei tulla kertomaan vain jostain tuotteesta, vaan me kerrotaan personoidusti asiakkaan ratkaisuista asiakkaan ongelmiin. Esimerkiksi jos ajatellaan, että meidän tarjoamana on se, että me voidaan tarjota asiakkaalle parempaa closeout-prosenttia tai enemmän liidejä. Ja asiakas on kertonut meille, että hän haluaa enemmän liidejä. Niin me jätetään, vaikka me ollaan niin innoissaan siitä, että miten saa enemmän kauppaa, niin me jätetään silti kotiin ne kalvot. Ja mennään vaan siitä, että miten me saadaan enemmän liidejä, käytetään siihen se koko aika. Toinen juttu, mikä liittyy tähän myyntitapaamista edeltävään profilointiputkeen, on se, että yrityksissä on keskimäärin yli 5 päättäjää, 5,4 ostovallankumouskirjan mukaan, ja niitä on usein hyvin hankala saada yhtä aikaa tapaamiseen. Ja nytten tällä profilointikyselyllä me voidaan osallistaa kuitenkin ne kaikki päättäjät siihen vuoropuheluun automatisoidusti ja saada heidän näkökanta tietyllä tavalla tähän asiaan, jolloin mahdollistuu pienemmällä porukalla myös päätöksenteko, koska meillä on organisaation vahva tuki taustalla. Juuri näin. Ja se taisi olla ostovallankumouksen perusteella yksi tärkeimmistä, ellei tärkeä asia, että on organisaation vahva tuki tuon päätöksen taustalla. Kyllä. Jos haluatte mennä kokeilemaan esimerkkiä, niin laittakaa nyt tämä osoite ylös. cases.chef.fi/1. Eli vastatko siihen vielä. Tämä webinaari loppuu noin 5 minuutin päästä, niin menkää sen jälkeen vastaamaan. Mutta laittakaa tämä osoite itsellenne ylös nyt. Pääsette vastaamaan meidän esimerkki-profilointikyselyyn ja vastausten perusteella saatte materiaalia myös meiltä. Eli näette ihan käytännössä, miten tämä homma toimii. cases.chef.fi/1. Ja tämä ei ole semmoinen menetelmä, että kaikkea mitä tästä lähtien vastaatte voidaan käyttää teille vastaan. Vaan pelkästään tueksi. Okei, miten kyselysisältö rakennetaan? Me autetaan kyselysisällössä ja me ollaan huomattu, että 8-10 kysymystä on hyvä. Osalla meidän asiakkaista on enemmänkin kysymyksiä. Osalla jopa vähemmän. Osalla jopa vähemmänkin, mutta 8-10 on hyvä. Ja siellä pääosin kartoitetaan lyhyesti ytimekkäästi nykytilaa, mitä asiakas tekee juuri nyt esimerkiksi, tai mikä niiden nykytila on. Sitten käyttäytymistä, personaa, päätöksentekotapaa, malleja, niin edespäin. Sitten niin kuin Julius sanoi, että on useita päättäjiä, osallistujajoukon laajentaminen. Monesti haasteena yrityksillä, myyntiorganisaatioilla on se, ettei saa ensimmäiselle tapaamiselle kaikkia päättäjiä paikalle.
niin tässä myös tämän kyselyn avulla laajennetaan osallistujajoukkoa. Juuri niin kuin viime viikolta tuosta konkreettinen kokemus. Oli menossa tapaamaan erästä erittäin merkittävää yritystä Suomessa ja sieltä johtoryhmän jäsentä. Ja hän oli vastannut tuohon profilointikyselyyn etukäteen. Ja menin tapaamiseen kollegan kanssa ja tämä asiakas sanoi, että hei, että siinä luki siinä teidän kyselyssä, että tänne pitäisi ottaa myynnistä ja markkinoinnista porukkaa. Ja mä otin. Ja mehän ei oltu, kun me oltiin oltu niin innoissa, että me saatiin tämmöinen kaveri pöytään, niin ei ollut muistettu laajentaa osallistujajoukkoa puhelimessa. Mutta nyt tämä kysely teki se onneksi meidän puolesta. Juuri näin. Sitten kysytään vielä ihan lyhyesti myös asiakkaan tarvetta, eli käytännössä agendaa, mistä asiakas haluaa tulevassa tapaamisessa puhua. Ja me autetaan näiden, koska me tiedetään tarkkaan, miten nämä pitää kysyä. Ja siihen osaaminen löytyy. Sitten nämä profiilit kautta ostajapersonat. Niin tähän oikeastaan lähtee sitä kysymyksestä, että millaisia ostajia teillä on. Miten niitä ostajia pystyy ryhmittelemään, ikään kuin luokittelemaan erilaisiin profiileihin. Ja lähtökohtaisesti me nyt luokitellaan 3 profiiliin tässä uusasiakashankinnassa. Sitten jos profiloidaan olemassa olevaa kantaa, niin 9 profiilia. Ja se on laajempi. Mutta 3 profiilia on huomattu, että se riittää tässä kohtaa. Ja näiden profiilien tarkoitus on auttaa myyjää ymmärtämään, millaisesta ostajasta on kyse. Jo heti. Juuri näin. Ja se kuvastaa sitä sekä niin kuin tapaa, jolla asiakas haluaa ostaa, että sen asiakkaan arvomaailmaa, käyttäytymistä, tarvetta, nykytilaa. Ja vielä tiedoksi semmoinen kaikille mukana oleville, että tästä tulee nauhoite vielä myöhemmin sitten jälkikäteen. Kaikki löytyy sitten myöhemminkin kuunneltavaksi. Kyllä. Okei, ja sitten on kiitos-sisällöt vielä. Ja kiitos-sisältöjen ajatus oli se, eli kun asiakas vastaa kyselyyn, se profiloituu ja sen perusteella saa personoitua sisältöä, eli se on kiitos-sisältöä. Ja se on käytännössä tähän tietoisuus- ja harkintavaiheeseen tämä sisältö kaikkein parasta. Siellä voi olla myös päätöksentekovaiheeseen, mutta tapaamisessa voidaan mennä tarkemmin sinne. Ja se voi olla blogia, voi olla video, webinaaria, jopa kuvaa, infografia, voi olla checklistoja, otan nämä asiat huomioon. Voi olla tilastoja, mitkä tukee tätä myytävää tuotetta tai asiakkaan tarpeen ratkaisua. Se voi olla referenssejä, mikä sopii siihen, niin edespäin. Niin kuin käytännössä mitä vaan, mutta se on tarkoitus vastata asiakkaan kysymyksiin, asiakkaan ongelmiin, haasteisiin jo ennen tätä palaveria, jolloin asiakas on todella paljon valveutuneempi, kun mennään sinne tapaamiseen. Juuri näin, ja nyt vielä tähän, että se oikeastaan, kun kaikki materiaali on saatavilla netistä, jos me ei sitä anneta, niin joku muu sen antaa, jolloin meidän pitää olla siinä, että me annetaan kaikki, mitä me käytäisiin tapaamisessakin läpi, niin ennen tapaamista. Ja meidän täytyy silti, tämähän on just se vaihe, mikä nostaa asiakkaan odotusarvoa sitä tulevaa tapaamista kohtaan, jossa tulee myyjän ammattitaito, myyjän rooli korostuu siinä, että myyjän pitää pystyä antaa vieläkin jotain ekstraa siihen päälle tapaamisessa, joka toisin sanottuna kumpuaa myyjän kokemuksista, myyjän kyvystä soveltaa siihen tapaamiseen sitä kaikkea tietotaitoa, mitä matkan varrella on kertynyt, ja tehdä se vielä silleen personoidusti ja mukavasti ja niin, että se tapaaminen on elämyksellinen ja niin kuin fantastinen kokemus. Kyllä, ja nimenomaan tuo soveltaminen on se tärkeä juttu. Että täällä me voi antaa enemmänkin niin kuin geneeristä, jonkin verran geneeristä sisältöä, mutta sitten kun mennään tapaamiselle, niin myyjän pitää pystyä osata soveltaa se tietotaito just kyseisen asiakkaan tilanteeseen. Asiakasta ei kiinnosta mikään muu kuin se hänen ongelma, hänen haasteen, miten se ratkaistaan. Jos verrataan profiloitu versus profiloimaton myyntikäynti ja myyntitapa, profiloitu on ihan selkeästi asiakaslähtöinen. Siellä kysytään jo ennen, annetaan asiakkaalle jo ennen tapaamista. Ja mennään oikeasti asiakkaan housuihin. Se koko ajatus lähtee siitä, että miten asiakas haluaa ostaa, mikä on asiakkaalle tärkeää. Ja mikä tapahtuu tavallaan osittain myös myyjän ja asiakkaan tiedostamatta on se, että kumpikin tulee valmistautuneeksi paremmin siihen tapaamiseen. Totta kai varsinkin myyjän puolella se on sitä, että valmistaudutaan, mutta asiakas tulee valmistautuneeksi. Juuri näin.
profiloitu on sen lisäksi aina personoitu myyntikokemus. Ja profiloimaton, se voi olla myös personoitu, jos sä jollain muulla tavalla pystyt sen selvittämään. Mutta yleensä se on kaikille sama kokemus. Pitää olla yksi presentaatio ja sieltä katsotaan, mihin asiakas nappaa. Erinomainen esimerkki personoidusta myyntikokemuksesta on se, että esimerkiksi tuolla viime Nordic Business Forumissa viime syksynä, niin Guy Kawasaki näytti kuvan, jossa hänen poika oli Teemu Selänteen kanssa kuvassa. Kyllä. Ja tämä niinku upposi aivan täysin ja se niinku otti yleisön aivan välittömästi puolelleen. Niin tämä on erinomainen esimerkki personoidusta myyntikokemusta. Jotakin semmoista siihen pitää tuoda, mitä ei mistään muualta saa. Juuri näin. Tämän lisäksi profiloitu on helppo asiakkaalle. Me kysytään tarkkaan asiakkaan tilanne ja sen perusteella annetaan just hänelle sopivaa materiaalia, johon asiakkaan on helppo päästä kiinni. Ja sen lisäksi se on vielä mukava myyjälle, koska myyjällä on tosi paljon varmempi fiilis mennä ensimmäisellekin tapaamiselle ratkaisuehdotuksen kanssa, kun hän tietää tarkkaan jo, että miten se kannattaa tehdä. Juuri näin. Ja sitten kuitenkin kysymyksessä on esimerkiksi, ajatellaan nyt säästämis- ja sijoittamisala esimerkiksi, jossa asiakas ei välttämättä tunne sitä alaa hirmu hyvin. Tässä on Alexandria Casey esimerkiksi myös lukuja, kohta niihin tarkemmin vielä, mutta asiakkaasta saattaa tuntua siltä, että hän ei tiedä ennen sitä tapaamista juuri mitä siitä asiasta, ja voi kokea niin, että häntä pystyy johdattelemaan, tai myyjä voi niinku, jollain tavalla niinku, asiakkaalla on epävarma olo, koska hän ei tiedä. Ja nyt asiakkaalle saadaan sellainen turvallinen tunne ennen tapaamista, koska hän itse pääsee tutustumaan relevanttiin tietoon. Mutta Alexandria pankkiriliikkeen keissi esimerkissä, niin tämä profilointikysely on nostanut niin kun onnistumisprosenttia 70% myyntitapaamisista. Aivan järkyttävän kova luku. Niiden no-show on pienentynyt 17% 6%, eli myyjälle ei käy enää läheskään niin usein kylmät, että asiakas jättäisi ilmoittamatta tulematta paikalle. Ja nyt vielä tärkeä juttu. Me voidaan kääntää tällä profilointikyselyllä myös niitä asiakkaita, jotka puhelimessa sanoo ei sille tapaamiselle, niin takaisin siihen tapaamisen niin kuin sopimisputkeen. Eli me kysytään niiltä, niille lähtee sama profilointikysely, ja siellä viimeinen kysymys on, minun voi olla yhteydessä. Ja kuten kuvasta näkyy, iso osa siellä vielä sitten antaa luvan niin kuin lähestyä uudestaan. Ja näihin on helppo sopia tapaaminen, kun voi sanoa, että pyysit, että olemme yhteydessä. Kyllä. Aika huikeita lukuja. Tämä on ihan puhtaasti automatisoidu vuoropuhelun ansiosta. Miten tämä homma saa käyntiin? Eli meillä Zeffillä on ihan valmis ratkaisu tämän koko prosessin läpiviemiseksi. Ja miten me laitetaan asiakkaiden kanssa homma käyntiin? Meillä on kick-off-palaveri, jos määritellään tavoitteet ensimmäisenä, suunnitellaan nämä kysymykset ja ostajapersonat. Jos asiakkaalla on jo selkeät ostajapersonat, niitä voidaan käyttää. Jos ei ole, niin meillä on tämä 3 profiilin malli. Ja on myös monia muita malleja. Tähän voi hyödyntää esimerkiksi diskiä, jos hyödynnetään valmiiksi, käytetään värikoodeja asiakkaista, niin tähän pystyy hyödyntämään helposti myös diskiä. Sitten on jatkopalaveri, jos käydään nämä kiitossisällöt asiakkaan kanssa läpi. Jos on jo inbound-markkinoinnissa syvällä, että on paljon sisältöjä, niin niitä on tosi helppo hyödyntää tähän. Ja sitten vaan katsotaan, mitä lisäsisältöjä vielä tarvii tehdä, ja sitten ne pyöräytetään, ja sitten prosessi jalkautetaan. Kysymys oli, että voisitko toistaa kyselyosoitteen? Voidaan, eli se on cases.zeff.fi/1, eli Kases C-llä. Sases.zeff.fi/1. Ja voi itse asiassa laittaa linkki siihen vielä sähköpostiin tämän webinaarin jälkeen myöhemmin, kun laitetaan myös webinaaritallenne tulemaan. Seuraavana otetaan sitten pientä polliloista linjoille. Ja suora kysymys, sopisiko kuvailemamme automatisoitu vuoropuhelu organisaatiollesi? Ja tähän tietenkin on 3 vastausvaihtoehtoa. Ensimmäinen kyllä, ei valitettavasti, 3 en osaa sanoa. Sieltä alkoi meille ääniä räpsymään. Mukavasti tulee vastauksia, ollaan jo voiton puolella, eli kohta 80%. Vastailkaahan loppuun, niin näytetään tulokset.
Katsotaan paljonko myös saatiin kauppaa Tuomaksen kanssa. Kyllä. Ei vielä ihan ehkä kaupasta puhuta, mutta katsotaan miten näkyy. Ei mitään, laitetaanhan polli Ei ostopakkoa kiinni. on tässä Joo, ei myös tämän ostopakkoa. pollin niin kuin ehdoissa. Ja kyllä. Okei, laitan polli kiinni, 3, 2, 1 ja raps. Ja tulokset jaetaan tästä. 58 pinnaa kokee kyllä, sopii, hienoa. 10 pinnaa kokee ei valitettavasti. Tästä olisi itse asiassa aika mielenkiintoinen kuulla, että mistä syystä. Ja 31 pinnaa sanoi, että en osaa sanoa. Joten vielä meillä jäi hieman avaamatta. Vielä jäi vielä hyödynnettävää. Kysymys kuuluu, että onko liian raskas yhden hengen firmalle? Ei ole. Se itse asiassa helpottaa sen yhden hengen firman tekemistä tosi paljon, kun tämä kerran rakennetaan. Niin se on yllättävän helppo itse asiassa rakentaa, kun tuon prosessin pääsee kiinni, niin sen ymmärtää. Niin se on ehkä... Ja yksi on myös se hyvä puoli, että yksin saa päättää kaiken, mitä siihen tulee. Kyllä. Ei tarvitse siitä keskustella. Jep. Mutta yhden hengen firmallekin sopii aivan hyvin. Ja tämä on erittäin yksinkertainen, erittäin simppeli prosessi, mikä rakennetaan. Se voi aluksi, kun se käy läpi, niin tuntua haastavalta, mutta se on hyvin simppeli. Mutta aika mielenkiintoisia tuloksia saatiin, ja tässä ei meillä sen enempää ole muuta kuin lämmin kiitos Juliuksen puolesta, ja jos haluat, niin voit pyytää meidät kylään sparrailemaan tästä asiasta lisää. Ei ole ostopakkoa edelleenkään, vaikka tullaan käymään kylässäkin. Mutta jos haluatte, niin pyytäkää meidät kylään. Julius Tuomikoski ja Jeff.fi ja Tuomas Haapsari Jeff.fi. Lämpimät kiitokset. Mahtavaa, että pysyitte linjoilla ja me palaamme aiheeseen. Ja toivottavasti saitte tästä jonkun konkreettisen avun, mitä voitte alkaa tekemään heti. Ja laittakaa kommentteja meille sähköpostiin ja laittakaa Twitterin laulamaan hashtag tuplaa myyntisi ja @jeffstories. Niin jatketaan siellä jutustelua. Lämmin kiitos kaikille ja webinaari päättyy tähän.